Moikka, mä oon Elina ja mä oon tehnyt parturikampaamotöitä 14 vuotta. Mä olin liikevastaavana 6 vuotta. Mä lopetin 3 vuotta sitten. Idea tehdä kotikäyntejä lähti siitä, kun itse olin kotiäitinä ja näin tarpeen palvelulle, ja se on ollut erittäin suuri tarve. Mulla ei ole kivijalkaliikettä. Mun ei tarvitse odottaa, että asiakas avaa oven. Mä voin mennä niin pitkälle, kun asiakas mut tarvitsee. Kilometrillä ei ole rajaa, mä menen ihan mihin mut pyydetään. Mä teen parturikampaamotöitä palvelutaloihin, sit mä teen kotia, laitoksiin, musiikkinäytöksiin, teatteriin, naisten iltoihin. Kotikäyntipalvelu on otettu todella hyvin vastaan, siitä on ollut iso apu perheille. Mulla ei ole aukioloaikaa, että mä menen ihmisten tarpeiden mukaan. Tarvitko sinä meidän kotikäyntipalveluja? Lisätietoa löydät www.elean.fi.